yhtään muuta. Joo, Fisichella 1,1 sekunnin päässä Rubens Barricellon kärkiajasta. Ricardo Zonta nyt 9. nopein. Zonta ihan hyvässä vauhdissa. Ja Räikköselle 1.22.949 parantaa omaa aikaansa ja on 4. 70 Rubens Barrichellosta. Ja Kimi vetää siihen siis sitten heti perään toisen nopean kierroksen. Katsotaan, olisiko tässä jo sitten semmonen pidemmän stintin paikka myöskin Kimillä. Perinteisesti ihan jossain vaiheessa tätä tuntia niin Räikkönen on tuolla radalla viihtynyt vähän pidemmänkin aikaa ja katsonut sitten millä tavalla tuo rengas toimii sitten vähän pidemmissä vedoissa. Tänään siis tosiaan haetaan 2 seoksesta se, jota tullaan käyttämään koko kisan viikonloppu eteenpäin, tästä päivästä eteenpäin. Eli huomisaamuun kello 9 mennessä tuo seos on oltava valittuna ja sitä ainakin McLaren ja Kimi Räikkönen tänään etupäässä tekee. Tokihan tuosta sitten vähän osviittaa saa siitä, että millä tavalla auto muuten täällä Unkarissa toimii. Kaiken kaikkiaan McLarenilla kuitenkin suuret odotukset tästä kilpailusta. Tällainen Hungaroringin tyyppinen rata. Se pitäisi sopia aika hyvin McLarenille kaiken kaikkiaan. Joo,